1, 2... Postman! Viime jaksossa Postman ja Leimasin joutuivat ällöttäjän ällöttämiksi. Tämä kavala ketku aikoo toimittaa kouluihin aapisten tilalle ääpiset. Koko kansan lukutaito on vaarassa ja niin ovat muutamat vokaalitkin. Löytävätkö sankarimme keinot ällöttäjän taltuttamiseksi? Kylläpä jännittää. Katson nyt, tässä on vaikka kuinka monta kirjoitusvirhettä. Kyllähän meidän pitäisi tietää, että ällöttäjällä on vaikeuksia pitkien sanojen ja lauseiden kanssa. En minä huomannut mitään kummallista, Leimasin. Jaa, etpä tietenkään, Postman. Ehkä sinun pitäisi kerrata vähän sitä aapista. Ehkä, mutta mitäs me nyt teemme? Onneksi Postman hajuaisti on pettämätön. Löydämme ällöttäjän tuossa tuokiossa. Pipareita. Postman löysi jo jotain. Nämähän ovat selviä ällöttäjän harhautuspipareita. Onneksi Postman ei lankea moiseen. Löysimme ällöttäjän piilopaikan. Naulan kantaan, Postman. Ällöttäjä aikoo lämmittää saunan. Pelkään pahinta, Leimasin. Niin minäkin, Postman. Minusta tuntuu, että ällöttäjä aikoo lämmittää saunan aapisilla. Nyt on kiire. Näetkö tuon laatikon tuossa? Näen. Siinä ovat aapiset. Kyllä. Näetkös tuon toisen laatikon siinä vieressä? Näin. Siinä täytyy olla ääpiset. Onko sinulla Postman kengässäsi se viime viikolla huolettavana ollut varuste? Tarkoitatko? Tarkoitan. Postman pisteen siirtäjää. Oletko lukinut pisteen siirtäjän? Lukittu on. Siirrä pisteet, Postman. Ällöttäjä meni lankaan. Postman pisteen siirtäjä toimii mainiosti. Näin pelastamme aapiset. Lasketaanko? Lasketaan. 1, 2. Postman. Olipas hyvä, että saimme pelastettua aapiset ällöttäjän kynsistä. Taisimme taas ällöttää ällöttäjää. Kiitoksia näistä aapisten palauttamisesta. Ilman näitä ei olisi tultu tänä vuonna koulutuissa toimeen ollenkaan. Pikkujuttu vai mitä? Mitäpäs tuosta? Mutta oletteko te olleet joskus täällä meidän koulussamme? Eikö? Hyvänen aika. Mehän on oltu täällä koulussa. Mehän olimme samalla luokalla. Ja vierisissä pulpeteissa. Ja enkös minä ollut teidän opettajanne? Oli se. Nyt me taitaankin tästä Nyt meille tulee kyllä kauhea kirve! Seis! Postman koko itsesi. Taidammekin jäädä hieman kertaamaan lukutaitoa tänne. No niin, ja lapset olette saaneet kirjoitella nyt tänne omia... Ei tämä nyt niin kamala ole. Opettajakin on ihan mukava. Kyllä, Postman. Mutta mitähän se ällöttäjä puuhaa? Ja täällä on... Sankariainesta.